Thank you.
Hyvä pätkä. Kyllä lähtee. Helppo homma. No on dynamiitti siihen. Aamena! Se toimii vähän hankalampi kenttä kuin se. Tää on yksi AV10 ottelun laje. Niin on se kaukopyykkä. Paitsi se taisi olla henkilökohtainen. Siellä on nyt 5 tornia takana. No. Jaha. Meillä on vähän liian helppoa, niin vaatetaan tähän paikkaan. Nolla. Olemme tasapuolisia.
voitti kilkkiä. Selkeästi. Thank you.
Anteeksi, mikä tää on? Joo. Tää on mennä powerbank. Like me, coming now, follow my lead. I may be crazy, but I'm insane.